jotain muuta. Sitten tulee erilaista käydä, mutta nyt se tekee hyvin sen, mikä se helposti rikkoo. Jaha, no niin, nyt sä pääset sinne melkein. Nyt se on aina tyyppi, joka pelottaa. Se Jaana, se laukka oli haukoo. Just ehkä pikkasen oikeesti ja vasta eteen enemmän. Noin. Hyvä diagonaali on vapaa. Oikein onko Sonja pysyy edes. Joo. Ja nyt potkaise se spurra sinne kylkeen Sonja, kun sä käännät sen. Et sä käännät sen etuosan nopeammin. Noin, sitten voit tietysti nappia välttyä tehdä vaikka jotain siirtymisiä tai muuta. Tää on funtsaa sitä työskentelyssä. Ja se diagonaali ihan oikeesti vapaana. On toinen siellä selässä. Nyt Sonja niska vähän enemmän ylös selä. Noin. Hyvä. Ja potkaise